Hermia 2 on erittäin kilpailukykyinen, ellei sanoisi jopa kilpailukykyisin toimitila Hervannan ytimessä, joka tarjoaa parhaat mahdolliset muokattavuuspuitteet ja palvelut toimistoille, tuotantotiloille, tutkimukseen, erilaiseen toimintaan. Toimistoja on ihan pikkuhuoneista aina sinne 250–650 neliöön asti. Hermia 2 sopii erittäin monipuolisesti monenlaiseen toimintaan, eli siis meillä on yrityksiä ihan laidasta laitaan. Meillä on kansainvälisiä yrityksiä, myyntialan yrityksiä, terveydenhoitoalan yrityksiä. Sitten meillä on täällä jopa käsityöyhdistyksiä, erilaisia korkeakouluyhdennäisiä. Me pystytään muokkaamaan asiakkaan tarpeiden mukaan varsin kattavasti. Esimerkiksi keittiöitä, WC-tiloja, huonejärjestelyjä pystytään muuttamaan, pystytään tekemään äänieristyksiä, pystytään tekemään myöskin erilaisia kaasukäyttöjä. Eli siis kun meillä on vanha semmoinen korkeakouluyhteistyötausta tässä, niin tämä talo taipuu hyvin monenlaiseen toimintaan. Meillä on yksi valtavan iso etu moneen muuhun toimitilaan nähden tällä alueella. Meillä on erittäin hyvin parkkipaikkoja ja edullisia parkkipaikkoja tässä. Sitten me ollaan otettu myöskin huomioon sähköpyöräily täällä. Meillä on hyvät tilat sähköpyörien säilytykseen. Paras kilpailuvaltti on varmasti hintataso ja muokattavuus. Tänne pääsee tulemaan vaikka ratikalla, tänne pääsee tulemaan autolla, tänne pääsee tulemaan bussilla ja tänne pääsee tulemaan minun kautta eli ottamalla yhteyttä Juha Järviseen joko puhelimitse tai sitten sähköpostilla.